ja vastakkain ovat täällä Ali Samjan stadionilla Istanbulissa Turkki ja Suomi. Turkki, joka on voittanut 2 aikaisempaa otteluansa. Tässä sen kokoonpano, joka ei suuria muutoksia sitten edellisen kamppailun ole siihen tuonut. Ainoastaan Okan on tullut tuohon keskikentälle Galatasaraysta uutena miehenä. Ja kaikki muut ovat sitten vanhaa kokoonpanoa tuosta voitokkaasta Saksa-ottelusta. Suomi, Antti Niemi, Harri Ylönen, Marko Tuomela, Sami Hyypiö, Tommi Kautonen, Aki Riihilahti, Juha Reinijari Ilola, Miksu Paatelainen, Jari Litmanen ja Joonatan Johansson stadionilla. Pitkä pystypallo jälleen. Ja maalin eteen ja siinä oli hyvä paikka yrittää Mika Paatelaisella, jolla on tuollainen pääpanta, mutta Hibernian mies ei tuosta palloa maalin saa. Kulmapotku kuitenkin suomalaisille. Hyvä Joonatan Johanssonin nousu oikealta. Ja näin turkkilaiset sitten asettuvat oman maalin eteen. Kulmaa menee antamaan Tommi Kautonen, toisen polven jalkapalloille ja nykyinen seura Myllykosken pallo. Sieltä kierteinen pallo maalille ja siitä pääsee puskemaan erittäin tyylikkäästi Mika Paatelainen Suomelle 1-0 johdon. Ja tämä on tärkeä maali. Sen tietävät koko Suomen jalkapalloilua seuraava väki. Ja maalivahti Rustu Regber siinä vähän ihmettelee, että kuinka hän tuosta tilanteesta myöhästyi. Ja paikalla oleva suomalaiskatsomo, joka on tietysti tuo nuorten joukkue ja sitten muuta väkeä Suomesta, niin Paatelainen ehtii ennen Rustu Regberia palloon ja näin 1-0, kun 5 minuuttia on pelattu Suomelle. Hyvä on Kautosen kulmakin, mutta Paatelainen nousee tyylikkäästi korkealle ja vie Suomen johtoon, kun on pelattu 5 minuuttia. Ja tämä tietää hyvää. Nyt turkkilaisille tulee jo jonkin verran painetta. Siinä Hakan Şükür, joka tunnetaan hyvänä laukkuajana, pääsee vetämään, mutta Antti Niemi oli tarkkana. Hakan ovat suomalaiset. Pitkä pallo tyhjään väliin ja Litmanen pääsee yrittämään tyhjään paikkaan, mutta ai. Uskomatonta. Litmanen ei saa varmasta paikasta. Rysty Regberin jalka tulee väliin ja vesisade täällä Turkin Ali Samyan stadionilla yltyy. Litmasella idioottivarma paikka. Normaalisti hän ei epäonnistu tuollaisesta paikasta, mutta nyt Rysty pääsee jalkoineen väliin. Okan hakee siinä peliä 16 sisään. Nyt on hyvä paikka ja siitä tuo ei edes vihelletä rankkaria. Ja kyllä aika tiukkaan Sergei Jalsin käy päätuomaria siinä jututtamassa. Ja palloa pelataan, ei sen kummaisemmin. Siinä oli Marko Tuomela, joka tiukassa tilanteessa pelaa palloa. Mutta päätuomari näkee, että siinä ei ole mitään sellaista rankaisun paikkaa ja näin peli jatkuu. Suomi johtaa 1-0. Pitkä kääntö 16 sisään ja polviohjaus, mutta jälleen Antti Niemi on hyvin paikalla ja pääsee palloon uudestaan ja taitaa tuossa tilanteessa saada jonkin verran käsilleenkin, kun Oktay Besiktaksen mies pääsee vetämään melko lujan laukauksen. Täältä tulee keskitys. Apulla Erkan antaa, Antti Niemi torjuu kerran, mutta sitten jatkopallo. Ja nyt Litmanen saa pallon, pistää vasempaan reunaan. Uudestaan Litmanen ei pääse palloon, mutta nyt on Johanssonilla paikka ja siellä on pallo. Suomi johtaa 2-0. Joonatan Johansson, 51 minuuttia pelattu, vie Suomen 2-0 johtoon. Ja tämä tietää hyvää. Tämä tietää hyvää. Tässä ollaan voitossa tiukasti kiinni. 2-0 numerot Suomelle. Paatelainen ja Johansson kärkimiehet molemmat suorittaneet ratkaisevan tehtävän tuolla kärjessä, tehneet maalin. Ja ei siinä Fatih Akyel ehdi tilanteeseen millään mukaan. Ja näin Suomi johtaa 2-0. Glasgow Rangersin mies maalin tekijänä. Ja sitten tulee Okunin laukaus, mutta se menee aavistuksen verran yli. Asenne tulla ratkaisuun. Pallo tuonne 16 sisään. Ja nyt on hyvä paikka ja sieltä pallo menee aavistuksen verran ohi. Ja sitten tulee jälleen Turkki. 2-0 numerot siis Suomelle, kääntö tuonne maalin eteen ja siitä taustalla
turkkilaisten paikka, mutta ahdasta on, ei siinä Jalsin pysty palloa panemaan, mutta sitten tulee oikein loistava veto. Ogun Sevitskanoglu, Trabzonsporin 29-vuotias puolustaja, vetää unelmanvedon, kun hän saa Sergei Jalsinilta tuollaisen paluupallon ja kaventaa numerot 2-1. Aivan upea maali. Ja vasta palloon hän vetää sydämenkyllyestä, nouseva pallo ja menee aivan ristikosta. Sitä ei olisi ottanut kukaan. Antti Niemelläkään ei siihen pystynyt. Ja veto on kyllä aivan yläristikossa. Olen saanut aikoihin hyökkäyspeliin minkäänlaista juonta. Ja nyttenkin Agiel tuo palloa. Sitten Manrili pystyi syöttö 16 sisään ja sitten tulee Jalsinin laukaus, mutta Antti Niemen loistava torjunta. Monkluun 16 sisään ja siitä laukaisuyritys, mutta Antti Niemi on nyrkkeineen välissä. Okun on ollut tänään pääosassa, kavennusmaali 2-1 ja taustalta hän nousee tuossakin tilanteessa ratkaisuyritykseen, mutta Antti Niemen käsi väliin. Vapaa potku, paha kierteinen, Antti Niemi torjuu eteensä, jatkopallo siihen maalin eteen, mutta Antti Niemi sen sieltä saa. Ja turkkilaiset ovat jo sitten vähän hakemassa rangaistuspotkua, mutta ei sitä tule. Paha kierteinen pallo, Antti Niemi nyrkkeilee eteensä, jatkopallo tuonne muurin keskeen. Ja nyt on pelattu jo 96 minuuttia. Suomi pääsee palloon ja näin lähdetään ylöspäin. Kolkka ottaa rauhallisesti pallon, Litmanen lähtee hänen mukaansa ylös, mutta Kolkka ohittaa hänet kevyesti. Tulee tuonne päätyyn, harhauttaa ja Litmanen tulee ja pistää pallon maaliin. Numerot 3-1. Jari Litmanen tekee ratkaisevan iskun Suomelle ja vie Suomen 3-1 johtoon ja todennäköiseen voittoon. Ja tämä tietää hyvää lohkoa 3 ajatellen Suomen osalta. Ja Turkki saa nyt sitten kokea sen, mitä on tappion karvas kalkki. Komea Kolkan ohitus ja Litmasen nousu. Tyhjään paikkaan Kolkka pallon pelaa ja Litmanen ei epäonnistu. Numerot 3-1. Loistava PSV Eindhovenin laitarakentajan syöttö toiselle Keski-Euroopan miehelle Jari Litmaselle, Amsterdamin Ajaxin mies. Ja näin numerot 3-1. Näin tämä kamppailu